tilanne on se, jotkut teistä saattaa olla tästä tietoisia, että tänä iltana täällä Tavastialla on mun soolourani keikka numero 1500. Tää merkkipaalu ylittyy tänään. Eikä voisi olla parempaa paikkaa, tää ei voisi osua parempaa. Tätä ei mitenkään suunniteltu, tää oli ihan tsäkää. Laskeskelin jossain vaiheessa, katsoit kirjanpitoa, niin mietin, että mihin se osuu. No totta kai Tavastialle. Näin tässä piti käydä. 1500 keikkaa! 1500 keikkaa Anssi Kelala. Ja se on tietysti jonkinmoinen määrä. Ja tekee mieli vähän katsella taaksepäin tätä kuljettua matkaa. Muistella sitä hetkeä, milloin mä ensin nuorena poikana tartuin skevaan. Tarkemmin sanottuna tartuin bassoon, koska se oli mun ensirakkauteni. Jos miettii sitä, mistä kaikki sai alkuunsa, mikä oli mun ensimmäinen unelma, niin se oli se, että mä haluan soittaa bassoa bändissä. Ei mitään muuta. En mä ikinä ajatellut, että musta tulisi artisti. En mä ikinä ajatellut, että mä rupesin laulaa edes. Ei käynyt mielessäkään. Mä halusin soittaa bassoa. Siinä kaikki. Mä pääsin toteuttamaan tämän unelman. Mä sain basson, mä pääsin bändiin. Pääsin tekemään keikkoja, koska se oli myöskin osa sitä unelmaa päästä keikoille. Ja siitä sitten suora leikkaus tähän päivään. Basso on valitettavasti vaihtunut kitaraan. Keikoilla ollaan edelleen. Ja mun ensimmäinen esiintymiseni kun Anssi Kelana omana itsenäni soul-artistina tapahtui lokakuussa 2000. Tuossa keskustassa Soda-ravintolan alakerrassa. Ja soitettiin semmoinen lyhyt kahden biisin keikka. Ja mä haluan korostaa myöskin tätä bändiäni ja sitä, kuinka pitkän matkaa tästä 1500 keikasta tää porukka on jaksanut roikkuu mun mukana. Sillä heti ensimmäisellä keikalla, silloin lokakuussa 2000, bassoa soitti silloinkin Antti Karisalmi. Ensimmäisellä keikalla lokakuussa 2000 rumpuja soitti Ville Kela. Ja puolisen vuotta myöhemmin kesällä 2001 juhannuksena juhannuskeikka Himoksella yhtyeen riveihin liittyi jäädäkseen Saara Metsberg. Saara, mä olen tosi pahoilla mun päivästä. Mä en olis missään muuta. Meillä on bändissä uusi poika. Mikkokin soitti ensimmäisen keikkansa jo yli 5 vuotta sitten, että siitäkin on jo hyvän aikaa. Mikko Kosonen. Ja te olette nyt tähän mennessä kuullut jo tämmösen pienen näytteen bändistäni. Mä oon todella onnellinen yhtyeestäni. Tää on Suomen kovimpia bändejä. Ja tää on ollut tosi paljon helpompaa tän 1500 keikan grindaaminen, kun ympärillä on ollut tällaista ryhmää. Mä en ikinä muista sellaista hetkeä, että kun on pitänyt lähteä keikalle, se keikka-ajoneuvo ajanut siihen kotiportille, että olisi ollut jotenkin semmoinen fiilis, että en mä jaksa, että nyt ei ole yhtään fiilistä, en mä halua. Vaan aina ollut hyvä fiilis, aina ollut semmoinen fiilis, että näiden tyyppien kanssa mennään ihan mihin vaan. Ollaan päädytty Tavastialle ja ollaan päädytty viettämään iltaa teidän kanssanne. Ja tämä on jotenkin älytöntä, että 1500 keikkaa ja musta tuntuu, että mä jatkuvasti aina vaan nautin enemmän tästä hommasta. Tämä on aina vaan siistipää ja siistipää. Kiitokset tästä bändille. Kiitokset
teille rakkaat ystävät, yleisö, joka on jaksanut käydä myöskin näillä keikoilla kaikki nämä vuodet. Ja ehkä on jotenkin harvinaisen osuvaa